siitä tuloksena vai? Pysy jäähyllä vaan. Pysy jäähyllä vaan. Seinästyrroksista vaan se on betoni. Se on betonia tällä hetkellä. Tai graniittia suomalaisittain. No. Niin kauan kuin mä muistan, mä oon halunnut olla universumi. Sen päivän ei pitänyt olla mitenkään erityisen kiireinen, mutta mulla oli aika kiireinen olo, koska olin meditoinut hereillä koko yön. Ajeltiin isän kanssa vanhasta kotikaupungista kohti Helsinkiä. Tuolla mulla on tili vieläkin on tili tuolla. Vieläkin mulla on se ehkä 10 senttiä, jos sitäkään. Tai mä en tiedä mitä se on. Tänä päivänä mä olin varma, että mä voitan pitkävedossa. Tiedättekö minkä takia? Universumi tekee sen silkoista kunnioituksesta mua kohtaan. Oikeasti mä tein näin. Mä otin tätä. Laitoin tänne. Ja sitten Venäjä tekee maali. Kun mä syön suomalaisia tuotteita. Venäjä menee huonosti. Kun mä syön Venäjää symbolisoivia tuotteita. Suomella menee huonosti. Ei kun miten se nyt meni. Moderni mystikko. Tai sitten vitun seinähullu jättä. Voitin 3-3. Vittu kun mä ois pitänyt veikata 3, mutta mä oon veikannut siis täällä myös 4-4. Mä tiesin, että mä voitan. Hei, tässähän tulee se niinku se mikä tää on Goodfellas, mafiaveljet. Just se, joo. En mä oo hullu. Mä oon vaan mielisairas. Moikka.